Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa jälleen kerran uuteen retropelailuun, herranjumala, mun aivot ei tajua pysyä yhdellä raiteella edes yhden saakelin sekunnin ajan. Mutta tervetuloa jälleen kerran tähän se uuteen retrokokeiluun, että tähän nyt on vähän erilaisempi retrokokeilu kuin mitä mä on niinku esimerkiksi se, mitä mä tein prätkähiiren kanssa, että ensinnäkin joo, mä en nyt käytä webkamera tähän, koska mun webkamera ei jostain syystä halunnut tänään haluta toimia, joten mä päätin, että hei, mä nyt sitten teen ilman tän, koska se vaan ei halunnut jostain syystä vaan toimia. Siis mä en ymmärrä yhtään, teknologia on bitch. Joten teistä ehkä näkyy, että tää ei oo Super Mario World. Tää ei oo normaali Super Mario World. Tää on Super Mario World randomizeri. Eli tää randomisoi kentät, tää randomisoi tietäkseni myös viholliset. Ja jotain muuta kivaa tää tekee, että tää sivusto, jos te itse haluatte päästä kokeilemaan tätä, että miten tää niinku randomizeri toimii, tai mitä kaikkea te voitte niinku näissä niinku leikkiä tämän kanssa, niin mä laitan linkin tonne alas descriptionin, että te pääsette itekin sieltä kokeilemaan sitä, että minkälainen tää randomizeri nyt on. Joten mennään eteenpäin. Mä toivon sitä, että mä Okay, welcome! This is Dinosaur Land. In this strange land, we find that Princess Toadstool is missing again. Looks like Bowser is at it again! Se Samperin Bowseri aina vaan tekemässä tuhmuuksiaan. Mut se mikä tässä niinkun on se hauska puoli, kun mä lähdin tätä nauhoittaa, on se, että mä halusin lähteä nauhoittaa Super Mario Worldia. Mä olin silleen, että mä halusin, että hei, olisi kiva pelata vitja yksi mun lempi Mario-peli ikinä vitja läpi kanavalla. Mut sit mä olin silleen, ai niin, tässä Super Mario Worldin randomizeri olemassa. Ja tää vaikuttaa niinku ideana niin järjettävän hauskalle, että mun oli pakko vaan lähteä kokeilemaan. Okei, eka kenttä Mondo. Vai mennäänkö me tänne vasemmalle? Vanilla Dome 3, eli kuten näette heti, jota ei ole niinku, tai ei Yoshi's Island 1, 2, 3, 4, tai täysin ottaa ihan eri kenttiä, joten mä en tiedä mitä tässä tulee. Siitä on tosi pitkä aika, kun mä oon pelannut Super Mario Worldia oikeesti. Oh no. Oh no. Oh no. Eka kenttä pitää olla vittu vesikenttä, jossa niinku on tämmösiä kalaja, jotka niinku, oh god, oh god, oh great! Okei. Okay. Tää haluaa pelata tällä tavalla. Got it. Hyvä. Mä en edes muista tällaista kenttää saakeli Super Mario Worldissa. What the fuck? Mä en siis oikeesti muista, että tämmöstä kenttää on olemassa niinku Super Mario Worldissa. Mulla ei ole mitään hajua, että tämmönen kenttä on olemassa. Come on. Vittu, että ajoitus. Oh, toi vesi nousee. Mä en tiedä, onko se hyvä puoli vai ei. Oh god. Oh god, oh god, toi vesi nosti mut liian korkealle. Mun ei ole tarvitse mennä noin korkealle. Tähän alkaa hyvin tää pelailu. Mä en pääse tätä eka kenttää läpi. Oh boy. Mä tiesin tänne, että tää tulee olemaan ihan yksi iso ongelma pitkä mulle, jos mä lähetetään randomizeria pelaamaan. Mä niin tiesin, että tästä tulee niinku se, mä tein täsmälleen saman virhe kuin äsken, eli mä yritin mennä liian nopeasti. Okei, mä löin nyt kahdessa elämässä. Viidessä. Tää menee tosi hyvin. Tästä tulee mieleen vitti Super Mario Makeri, kun mitkä Super Mario Worldi. Voi pojat, mihin mä oon ryhtynyt. Ei se mitään, mä yritän parhaani tehdä sen, että... Mä luulin, että se ei lentänyt noin pitkälle, okei? Mulla on yksi elämä. Mulla olisi periaatteessa vaan kuolla ja aloittaa alusta koko homma, mutta no! Sami menee eteenpäin. Sami menee täysin eteenpäin, niin vahvasti kuin vaan pystyn. Ja niinku miksi pitää olla ensimmäinen kenttä tällainen? Niinku ihan oikeesti, miksi eka kenttä mulla pitää olla tämmönen saakeli vaikee, niinku vaikeimmista vaikeivit ja kenttä? Okei. Okei, nyt vaan menee. Vitsi, toi nosti liian korkealle mut toi. Kato, eka game overi, paljon meillä on nauhoitettu. 4 minuuttia. Jee, mennään eteenpäin. Mä periaatteessa voisin kokeilla 2 playeria, koska sit se tarkoittaa, että mulla olisi niinku enemmän mahdollisuuksia päästä niinku kenttä läpi kuin vaan niinku yhdellä hahmolla. Niinku Mariolla. En tiedä. Mä oon ryhtynyt johonkin ihan täysin typerä ja tää vaan varmaan tulee rikkomaan mut ihan niinku ihmisenä. Okei. Okay. Okei, ja nyt sitten, I can do this. Mun pitää tosi tarkalleen kahtoa noita hammereita. Oh no, come on. Oh, yes, herra jumala, mikä vitja samperi, mä pääsin vitti vihdoinkin niinku ns normaali peliin. Oh god. Ei se vesi nouse taas, Se nouse taas. Oh no,
Oh no, oh no, oh no, oh no, älä sä kala tee mitään. Hyvä, anna mulle se please. Oh, thank you. Missä vitja maassa oikeesti oli tämmönen kenttä? Mä en niinku oikeesti muista vitja tämmöstä kenttää. Niinku Super Mario Worldissa. Joko mun vitja... Tää mun... Muisti antaa tosi vahvasti nyt periksi, että mä en tosissaan tiedä yhtään mitä. Yes, nice, nice, come on, fuck! Come on, tyyppi, bonk! Yes, yes, oh come on! Yes, pysy siinä kyydissä, älä ve veden alla. Okei, okei, okay. Mä pysyn tässä, koska mä en uskalla mennä tuonne, koska siellä on saklit visuja. Mä tiedän, mun aika teki tää tosi vahvasti alaspäin koko ajan, mutta mä en uskalla vitja riskeerata nyt tätä, että mä kuolisin taas. Mä pääsin pitkälle. Okei, okay, se vesi osuu vielä pikkusen mun varpasiin, mä en voinut hypätä tossa, okei? Okay? That's my bad! Toi oli täysin mun oma moka. Yeah, ota siitä saakeli, yes! Yes, juurikin noin niinku mä halusinkin, come on. Yes, onneksi noin ei niinku satuta mua silloin, kun ne ei oo niinku veneessä. Se on se hyvä puoli. Oh, mun olis pitänyt mennä. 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 Okei, okay, okei. Okay. Ei mitään. Toi typerä kala pysyy tuolla allalla, joten se riittää mulle. Come on. Ota se. Ja nyt tota, mä vaan meen. Koska, näin. Come on. Yes, juuri näin. Nopeasti ja tehokkaasti. Ja nyt. Näin. Sanoinko mä just näin? Mä sanon just näin. Confirmed. Sami on natsi. Okei. Okay. Mä otan sut mukaan ihan vaan semmos henkivakuutukseksi. Totta kai parempi henkivakuutus olis, että mulla taisi se shroomi. Mutta mä en nyt siihen, mä en lähde siihen leikkiin mukaan ollenkaan. Okei. Okay. Hop. Pääsin mä näihin. Oh, mä pääsin tänne. Tätä ei ollut huono idea. Tää oli huono idea. Miksi mä niinku vapautin ton vitja ton kuupat shelli? Se tulee... onneksi ei tullu vitja mun takaasi. Vitja mä olisin niin ollut vihainen, jos mä olisin kuultu. Hui saakeli mä melkein. Oh, mä melkein astelin tässäkö ei vesi laske? Ei, tässä vesi nousee. Oh no. Onneksi te voitte hengittää saakeli veneen päällä kuupa. Oh no. Miksi mä menin noin nopeesti? Okei, nyt ollaan tässä suhteen samassa kohdassa. Eli sanotaanko näin, että parin game overin jälkeen, eli joo, mulla tosissaan... mulla varmaan tuli 3 game overia tässä välissä. Ota sit saakeli kala! Me emetti! Okei. Tässä tää vesi nousi, joten mennään vaan nopeemmin. Näin juurikin. Nyt tässä tulee tää kala. Mennään hyliin siitä. Nois. Mennään tänne päälle, koska mua ei kiinnosta vitja mitä se on tarjota! Paitsi nyt kiinnosta. Oh yes. Oh no! Hirveä vitja, slowdowni tuli heti. Okei, okay. Nyt mulla on pieni henkivakuutus. I like it. Anna mulle joku muu henkivakuutus vielä. Fuck. Okei. Oh no, come on! Mä näin idiootti, ei! Come on. Oh no. Tästä ei tuu yhtään mitään hyvää. Tästä vaan ei tuu yhtään mitään hyvää, okei. Okay. Ei se mitään. Mä pystyn tähän. Kun noi kalat menee tolleen, näin. Mä menen tutkisakliin tän paikan. Täällä on pakko olla vitjes ruumi. Jos ei oo, mä... Ei oo. Okei, okay, mun pitää vaan mennä. Mun pitää... Ei se saakeli otus. Nyt menti. Oh fuck! Come on. Yes! Just näin. Yes. Okei, okay. Hei. Mä sain sen. Yes! Oh, please on loppu. Musta ei tunnu yhtään hyvälle. Jee! Maistunut tässä 14. Maistunut tässä vartin. Yrittänyt tätä yhtä ensimmäistä kenttää tässä Mario Randomizerissa. Ja tämä mennään vanillisen kret kolmoseen. Katsotaan mitä se tuo. Varmasti tosi hauska. Okei. Okay. Ei se mitään. Ai niin se oli tää kenttä. Wow, tää on kiva kenttä. Tässä on semmonen niinku mukavampi kenttä kuin toi äskenen niinku. Jesus Christ. Saakeli Mondo-kentät. Minä on like no Mondo. Mondo on vittu semmonen... Ei. Mondo voi mennä ja vittu ampua itse. Oh, katso ne vittu shippu. Oh no! Mä en vittu tajunnut sua kahtoa ollen, kun mä vaan seurasin ihan ne delfinit. Oh no! Se pallonkala. Go away! Oh no, elä seuraa mua. No, mene sinne. Okei, okay, here we go. Oh no! Siinä on vittu... Oh no, siinä on ollut checkpointti. Mutta no matter. Oh no, Samu kiinni! Oh no! Come on! Mario loiki! Yes! Oh.
not today, not today. Ei tänään, piikkikäs, whatever. Here we go. En osunutkaan siihen. Mä olin jo hirveen innostunut, mä asuin siihen. Mutta en. Koska jos sä asut ihan kun se on siellä korkeassa, saat yhden one upin. Joka on ihan hyödyllinen, koska mä oon nimittäin menettänyt aivan liikaa viti one upea. Mut hei, toi oli nopea kenttä, toi oli kiva kenttä. It's gonna be fine. Chocolate Island 1. Noni. Nyt kuulosti jo kivalle. Kaikki ykköskentät on semmosia kivoja. Ai niin. Tätä. Ah, nää on söpöjä. Nää dinot on aivan järjettävän söpöjä. Super cute. Okei. Wii, bonk. Ah, vittu. Tämmöstä kenttää mä kaipaan. Mä en kaipaa mitään semmosia kenttiä, jossa saakli mä vittu reviin mun pääni irti. Niinku toi Mondo oli. Niinku sitten se saakli, te yritätte kovasti tulla sitä. No, not today. Mä sain niinku ensimmäisen ton Fireflowerinkin sain tosta. Okei. Okay. Jee, otetaan toi ilmiselvästi ja nyt mentiin. Oh no! Oh no, mä idiotti! Ja mä en saanut totakaan. Jumas leisu. Sehän meni tosi hyvin. Tää meni just niinku leffoissa. Kava. Mä en tiedä yhtä onko tossa mitään väliä, että mikä tässä aika oli muu kuin toi yks britke. Tällä mun tietäks ei oo mitään muualla niinku mitään tommosta, mihin mä oisin niinku pitänyt kerätä. Yoshi! Hooray! Thank you for rescuing me. My name is Yoshi. On my way to rescue my friends. Bowser trapped me in that egg. Miten Bowser voi trapata sut niinku munaan? Me don't get it. Siinä ei mitään järkeä. That makes no sense. Yeah! Oh, mun pitää mennä tästä tänne. Koska meidän pitää ampua itsemme. Sori Yoshi, mutta oli pakko. Moni voi sanoa sille, kuinka sä kehtaat? Mä kehtaan, koska, you know, Yoshi on niinku sitä niinku semmoista collateral damage. Se on semmoista niinku asia, joka vaan pitää välillä uskoa ja toivoa, että se niinku se kestää ton pudotuksen. Okei, okay. Vanilla Fortress. Mä en muista yhtään vittu näiden kenttien nimien perusteella, mitä nää on. Mutta heti kun mä näen sen, I know. Okei. Tää on ilmiselvästi vähän myöhemmän niin kun, myöhemmän pelin niin kun näitä saklin fisu. Don't you even try. Okei, tuolla olisi ollut putki. Se nähtävästi olisi ollut ihan hyvää. Melkein Mariovit ja ne sukukallerit osu sinne. Yes. Whee! Yes. Upeeta. Oh, really? Really? Toi mukaan ei tappanut. Noos! Saakeli piikit. Mä saan vittu. Musta tulee hermoraunio vittu, että tää peliä pelaa tässä. Okei. Vaikka just se on silleen, että mä rakastan tää peliä niinku yli kaiken. Super Mario World on yksi mun suosikkipelejä ikinä, niin. Mutta oi pojat, tämmönen, että tää laittaa ihan ensimmäiset kentäksi mulle tommosen kuin joku Mondo. Niin musta tuntuu sille, että musta vaan ei tunnu sen jälkeen hyvälle, okei? Okei, hyvä se. Okei, come on, Twompi. Tulee alas sitä. Oh no, tää on vittu yksi saakli meissi. Oh no. Kun se on just hyvä näissä niinku sitenkin mitä mä oon Super Mario Worldia pelannut. Okei. Niin mä tiedän niinku tämmöset. Ai niin sä oot senä. Tää on onneksi sinällään suht helppo. Niin pitkä kun näin ammu. Hyvä. Sä saakeli kukkapää. No! Saperi. Okei, whatever. Mä tiedän nyt oikein suunnan. That's fine. No niin, nyt mentiin tänne putkeen, mikä oli tää secret putki. Mä en tiedä yhtään mitä tää, onko täällä mukaan yhtään mitä secrettiä tai jotain. Täällä näyttävästi vaan enemmän kipua. Ja särkyneitä sydämiä. Todennäköisesti. Okei. I'll take it. Mä otan mieluummin shroomin kuin minkä muun. Niin mitä mä olen eikö selittämässä? Niin siitä, että mä rakastan peliä, mutta se kun eikö mä selitin jos en? Mitä mä oon vittu selittänyt? I have no idea. Mun ajatus jälleen kerran juoksee miljoona miles per hour. Ja mä en vittu muista vittu puolekkaan mitä mä sanoo. Okei. Mutta nyt meillä on jälleen kerran meillä on life insurance. Se meni life insurance ei kestänyt kovin pitkä. Voi jessuksen kikki. Mutta ei se mitään. Tää bossi ei pitäisi olla niin vaikea. Niin pitkä kun nää niinku leikkii mukavaa mun kanssa. Oh no. Toi ei ollut ollenkaan mukava. Eikä tuokaan! Gosh darn! Just huono tommonen niinku NS-sykli oli tossa. Mulla on yksi elämä, mutta onneksi tää seivaa joka kentän jälkeen, joka on aivan best. Jee! Yeah! Ota siitä saakeli huumoria! Really?
Sä et voi... Sä et voi tehdä noin! Jaa, boink! No nyt saakeli, tää peli ei enää voi tehdä sitä! Samperi ohjuttua, mitä se äsken teki! Samperi! Oh, miten mä voin? Miten mä oikeesti onnistuin tossa? Et mä niinku sain hoidettua tän bossin, ihan fine. Mut sit mä vaan päätin kuolla tosta niinku vaan plop. Niinku sille plop. Okei. Mä jätän tän jakso tähän, koska herran jessas. Tästä tulee olemaan varmasti tosi hauska kokemus. Tästä tulee myös olemaan varmasti tosi viihdyttävä teille, koska te varmasti tykkäätte siitä, että mä huudan läpi pääni. Koska mä rakastan vihan tätä peliä, että... tää randomizer kyllä niinku tuo uuden ulottuvuuden tähän niinku... uuden niinku haasteen, koska sä et tiedä, mikä kenttä tulee olemaan aina seuraavana. Paitsi totta kai sä näet nimissä noin, että mikä kenttä se tulee olemaan, mutta... en mä muista niiden nimien perusteella niitä kenttiä suoraan, mutta... ah, tästä tulee olemaan hauska kokemus. Mutta anyway, kiitoksia vielä kerran, kun olette mukana. Toivottavasti tyksitte. Jos tyksitte, pari tykkää tuota alapuolta. Arvostaa todella sen teette. Muistakaa pidetä kaverit tuottaa kelle vaan. Muistakaa pysyä oikein kauneen ja nähdään taas ensi kerralla. Ja se on moi moi!